Thank you. Спасибо. Well, behave yourself. Ведите себя прилично. All in good time. Best. Лучший поцелуй. But a kiss can be even deadlier if you mean it. Moskova. Tasan 2 vuotta votkanhuuruisen vallankaappausyrityksen jälkeen. Katukuva on hämmästyttävästi. Alkukantainen markkinatalous, länsituonti ja ulkomaanapu puskevat myyntiin laillista ja pimeää tavaraa. Mersut ja bemarit poukkoilevat rämien ladojen joukossa. Vanha järjestys, kaiken kaikkiaan, on poissa. Leninin perillisillä oli rahaa, mutta ei mahdollisuuksia sen kuluttamiseen. Nyt kaikkea on saatavissa, mutta keisiin, useimmille saavuttamattomiin hintoihin. Lännessä valmistetun suklaapatukan voi ostaa vaikkapa entisen marxismin-leninismin instituutin porrastasantina. Muutos, suurempi teoriassa kuin arkielämässä, tekee mahdolliseksi sen, että tähän rakennukseen arkistoidut 10 miljoonat neuvostovallan aikaiset puolueasiakirjat ovat nyt ainakin valikoitujen tutkijoiden käytettävissä. Arkiston virallinen nimi on Venäjän uusimman historian dokumenttien säilytys- ja tutkimuskeskus. Se on jättiläismäinen varasto asiakirjoja, jotka ulottuvat Venäjän vallankumouksesta vuoteen 1952. Lukusali on kehnossa kunnossa, katto vuotaa, mutta syvällä arkistoholveissa asiakirjoista pidetään yhtä hyvää huolta kuin arvokkaista vuosikerroista viinikellarissa. Ydinsodan kestävien teräsovien takana on arkiston kaikkein pyhin. Täällä säilytetään Marxin, Engelsin ja Leninin papereita. Pyhäinjäännösten vartijat, työntekijät avaavat kansioita varovasti ja melkein hartaasti. Kaukana täältä on se murros, jonka pyörteissä Moskovan kaduilla myydään Leniniä ivailevia teepaitoja. Первым номером хранится. Номер 1 он. А теперь он говорил письмо тотемами. Письмо, которое 12-летний Володя своему другу Борису Фармаковскому на бересте. Он кирья, jonka 11-vuotias Володя он kirjoitanut ystävälleen Borisille. Ja hän on kirjoitanut sen tuohelle. Lenin huoneiden yläpuolella on 24 kerrosta Neuvostoliiton kommunistipuolueen asiakirjoja. Niistä voi lukea suurvallan historian pilkkuja ja pisteitä myöten. NKP hallitsi kaikkea. Se päätti, saiko siperialainen kolhoosi tappaa vasikkansa, kenet oli likvidoitava, millaista ulkopolitiikkaa harjoitettava. Suurimmat tähän mennessä löydetyt sensaatiot liittyvät Stalinin hirmuvaltaan, Molotov-Ribbentrop-sopimukseen ja Goebbelsin päiväkirjoihin. Suomesta on saatu uutta tietoa muun muassa puoluerahoituksesta ja noottikriisistä. Näitä asioita koskevat dokumentit ovat arkiston uudemmassa osassa. Kamppailu oikeudesta historiaan kärjistyykin näiden seinien sisällä. Uudistajat haluavat osoittaa, miten kammottava oli neuvostovalta. Vanhoilliset taas katsovat, ettei arkistoja pitäisi ollenkaan avata. Arkiston johtaja rinnastaa itsensä tikariseppään, jota ei paljon kiinnosta, mihin tarkoitukseen hänen luovuttamaansa tikaria loppujen lopuksi käytetään.
There are a lot of people who want to follow the outline. There are people who want to make a kind of revolution in all the history of the Soviet Union of Communist Party. So now we have a great divergence of tastes, of inclinations, of initial ideas. And it's okay, because, well, as a historian, I may disagree or agree with somebody. But as archivist, I pay no attention to the conclusions of somebody's studies. It's a matter of his own, of his researcher. As an archivist, manager of the archive, I am to provide the documents to all the researchers. And what will be their conclusions? Well, it's their own business. I'm not interested in it. So I know that there are some people, even those who have some influence and some authority, which would like to prescribe what to publish or what not to publish. So, of course, I can say that we are under big political or censorship pressure, but still I can confess that there are some attempts to press on us, mainly from the point of political or ideological censorship. Dosentti Hannu Rautkallio on käytännössä katsoen ainoana suomalaisena tutkijana päässyt syvälle arkistoihin. Rautkallion sitkeys ja kansainväliset suhteet ovat avanneet monia teräsovia. Niiden ansiota on pääosin myös tämän ohjelman materiaali. Hyvin huolellisesti näitä dokumentteja on tehty. Täällä on Edva Jyllingin huomautuksia puolueen toiminnasta ja vähän maanalaista aikaa. No, tilanne Skandinaaviassa käsiteltiin. Kyllä, nämä pöytäkirjat on useita kymmeniä sivuja olevia keskustelupöytäkirjoja, hyvin yksityiskohtaisia. Rautkallio on meikäläisissä tutkijapiireissä kiistelty ja kadehdittu hahmo. Hän suhtautuu työhönsä Moskovassa elämäntehtävänä. Arkistot ovat hänelle intohimon kohde. Dokumentteihin perustuvassa kirjassaan Novosibirskin lavastus Rautkallio hahmotteli vuoden 1962 noottia Urho Kekkosen tilaustyönä. Muutenkin hän näkee Kekkosen ja neuvostoliittolaisen suhteen sopimattoman likeisenä. Johtopäätös, jonka vanhat kekkoslaiset tietysti torjuvat. Nämä arkistot olivat kaksi vuotta sitten vielä suljettuja instituutioita, ainoastaan NKP:n työntekijöille tarkoitettuja työvälineitä, asiakirjojen varastoja. Näitä ei koskaan tarkoitettu julkisiksi arkistoiksi, koska Neuvostoliitonkin piti säilyä ikuisesti. Ja tähän liittyen niin voimme kyllä, ja tämä on eri yhteyksissä kansainvälisten tutkijoiden toimesta kyllä todettu, voimme luottaa näihin asiakirjoihin, koska niitä ei todella tarkoitettu muuta kuin palvelemaan yhä vahvistuvan Neuvostoliiton järjestelmää. Haitko sinä yksittäisiä sensaatioita esimerkiksi? Suomessa käydään parhaillaan presidentinvaalitaistelua. Haetko asiakirjoja sen taistelun ryhdittämiseksi? En suinkaan hae, mutta minähän en sille mitään mahda, jos sensaatioita tulee eteen. Ja tämähän näyttää nyt sen kaltaiselta työltä, että joka ikinen uusi NKP-tieto, milloin on tässä eräitä esimerkkejä, joita voin esitellä, hyvin pieniä sensaatioita. Joka ikinen dokumentti, joka tulee NKP:n arkistoista meidän eteemme, on ennen näkemätön dokumentti. Aivan uniikki uusi tieto. Se on sillä tavalla, voidaan katsoa, että se on sitten sensaatio, kun tällaista tietoa vahvistavaa suomalaista tietoa ei ole aikaisemmin esitelty. Olet koonnut tähän joukon esimerkkejä siitä, miten NKP tavallaan huolehti aatevelistä kehdosta hautaan, asuvatpa he missä maassa hyvänsä. Nämä ovat Suomea koskevia. Tämä holhous oli totaalista, ja nyt me tiedämme Neuvostoliiton lähteistä myöskin sen, että tätä holhousta, jossa karrikoidaan, kuten sanoit, kehdosta hautaan, hoidettiin jopa niin konkreettisesti, että tunkeuduttiin yksityisten ihmisten makuuhuoneisiin saakka. Erät aivan äskettäin tulleet tiedot osoittavat hyvin järkyttäviä ja hämmästyttäviä tietoja tässä suhteessa, miten se on mahdollista, että näin on toimittu. Tietenkään Suomessa KGB ei tunkeutunut ilmeisesti nyt ainakaan laajassa mitassa makuuhuoneisiin saakka. Tietysti poliittisia johtohenkilöitä
seurattiin ja kontrolloitiin Suomen kommunistipuolueen piirissä. Näyttäisi siltä, että johtavia toimihenkilöitä vahdittiin ja ohjattiin oikealle polulle. Esimerkiksi Eino Kilven, Sylvi-Kylki Kilven perheestä oli koottu hyvin mielenkiintoisia tietoja. He olivat haksahtaneet ideologisesti väärille teille ja heitä ohjailtiin sitten oikealle urille ja niin poispäin. Mutta tämä päätöksenteko, joka NKP:n keskuskomitean kokouksissa, jotka saattavat käsittää viikkoja, kuukausia, jossa käsiteltiin tuhansia, kymmeniä tuhansia päätösasioita, se tehtiin suurten ja pienten asioiden osalta aivan samalla metodeilla, samalla arvovallalla. Esimerkiksi ensimmäinen päivä syyskuuta 1965 NKP:n keskuskomitean sihteeristöön kuuluva Andropov, myöhemmin presidentti, esitteli NKP:n keskuskomitealle kertakaikkisen avustuksen myöntämisestä suomalaisille koululle Helsingissä. No, tämä ei ilmeisesti kovin tärkeä kysymys ole, mutta se tehtiin samalla perusteellisuudella ja vahvuudella kuin esimerkiksi Maalaisliiton K-linjalle annetut rahoitusavut, joista jo viime vuonna tuli esimerkkejä ja jotka on voineet vahvistaa. Olin viittaamassa myöskin Johannes Virolaisen nousuun kansainvälisen parlamenttien liiton johtoon, jonka osalta tässä on 23. päivä marraskuuta 76 oleva NKP:n keskuskomitean sihteeristön esittely ja sitä tehty päätös, jossa jyrkästi torjuttiin tällainen kaavailu. No, tästähän on tiedetty aikaisemmin, mutta nyt se voidaan niin kuin verifioida täältä arkistoista. Tämä tapaisia tietoja täällä on itse asiassa kaikki Suomea koskeva sisä- ja ulkopoliittinen kannan määrittely, kulttuuriasiat, eräiden kirjailijoiden palkkaukset, sanomalehtiavustajien rekrytoinnit tänne, urheiluasiat, AY-liikkeen rahoitus, luterilaisen kirkon kysymykset kuuluvat NKP:tä kiinnostaviin asioihin. Tämä on hämmästyttävää, miten totaalista tämä Suomeen liittynyt kiinnostus tässä suhteessa oli. Luonnon valikoidut tehoaineet. Hoitavissa Excet, shampoissa ja elvyttävissä hiushoidoissa. Excet, terapiaa hiuksille. Excet, terveemmät ja kauniimmat hiukset. Excet, luonnon lahja hiuksille. Ajattele täysillä kevättä. Istuta kukkasipulit nyt. Eri tehtävissä ja harrastuksissa saatat tarvita erilaisia linssejä. Kun katsesuunnat ja etäisyydet vaihtelevat, käytä portaattomia monitehollaseja. On tilanteita, joissa tarvitset laajaa näköaluetta kauas ja erilaista tarkan näkemisen aluetta lähelle. Tule silmäoptikolle. Tarkistetaan, voisitko nähdä paremmin eri tilanteissa. Valtuutetun silmäoptikon tunnista tästä merkistä. Tikkurilan remontti S. Pesun kestävä remonttimaali. Uusi Tenava-tähti. Tässä on Lokarnys lännen riisu, koska olen kulkenut vaikkaan. Musiikkikasetti ja CD nyt kaupoissa. Tule silmäoptikolle. Tarkistetaan, voisitko nähdä paremmin eri tilanteissa. Valtuutetun silmäoptikon tunnista tästä merkistä. Ale. Kyllä ruokaa voi ostaa halvalla. Alepassa. Siellä ruoka on halvempaa. Avoinna tiistaista sunnuntaihin Helsingin messukeskuksessa. Yli 40 liikettä miehistöön toivottaa sinut tervetulleeksi edullisille ostoksille. Tule viihtymään koko perheen iloiseen kauppakeskukseen Espoonlahteen ja autoparkkiin. Ilmaiseksi! Laivaan lasta. Lippulaiva! Nyt on vapaa-ajan asunnonosto helppoa.
ajat vain Lahden moottoritietä ja Koivukylän liittymästä K-rauta 75. Meiltä saat vuokatin sekä puutalon, mökit ja vapaa-ajan asunnot. K-rauta 75. Kaikki mitä rakentamiseen tarvitset. NMT tai GSM. Valinta on Ericsson. Arivo Moy, johtavat merkit, tule suoraan meille. Kas niin, valmista tuli. Jänikset jäävät nuolemaan näppejä. Koulun jälkeen after school. HK mainio välipalauutuus ja kotoisat nakit sekä elannon iki-ihana leipä. Luonnon ystäville luonnon ystävät. Tarjous hintaan. Mestareista, mistäs muualta? Rautkallio avustajineen käy läpi satoja ja tuhansia asiakirjoja systemaattisesti aikajärjestyksessä. Hän ei etsi yksittäistä sensaatiota. Sellaista ryöstöviljelyä eivät myöskään venäläiset hyväksyisi. Ainakaan tähän mennessä ei käsiin ole osunut myöskään papereita, jotka voisivat mullistaa aluilla olevaa presidentinvaalitaistelua. Dokumentteihin on pakko suhtautua kriittisesti. Niistä löytää varmasti monenlaista tarkoitushakuisuutta. Silti myös yksittäinen asiakirja voi olla äärimmäisen kiinnostava ja paljastava. Tässä esimerkki. Kun pääministeri Ahti Karjalainen Neuvostoliitossa huhtikuussa 1971, hänen mukanaan seurannut talouselämän johtomiesten valtuuskunta kävi KGB:n kuullen avomielisen keskustelun Karjalaisen presidentinvaalikampanjan rahoituksesta. Keskusteluun osallistui kolme teollisuusjohtajaa, Tankvar Horn, Lauri Kirves ja Jalo Haapala. KGB-kenraali Viktor Vladimirov on uudessa kirjassaan ilmoittanut olleensa valtuuskunnan mukana aina ja koko ajan, joten hän on ilmeisesti keskustelun silmä ja korva. Raportin sen sijaan laati itse KGB:n päällikkö Juri Andropov, koko Neuvostoliiton tuleva valtias, joka osoitti sen NKP:n keskuskomitealle. Ja näin siis elinkeinoelämän miehet avoimina Moskovassa keväällä 1971. Haapala. Karjalaisesta täytyy tulla presidentti. Sen vuoksi toimin hänen puolestaan. Kirves. Sinun voimasi eivät siihen riitä. Haapala. Siinä tapauksessa toivon, että sinä hoidat asian. Minä kannatan sinua. Kirves. Täytyy ajatella. Horn. Kuuntelen keskusteluanne suurella mielenkiinnolla. Mielestäni olemme tärkeimmästä kysymyksestä yksimielisiä. Karjalainen on valittava presidentiksi. Meidän täytyy ryhtyä kaikkiin toimenpiteisiin sitä varten. Haapala. 2-3 viikkoa sitten sain tehtäväkseni laatia luettelot vaikuttajahenkilöistä, joihin Karjalainen voisi tukeutua vaalikampanjan aikana. Virolainen käyttää puolueen järjestöapparaattia. Suomen Pankin pääjohtaja Koivisto käyttää kauppakamarien laajaa kannatusta. Kirves. Koivisto on parhaimmassa tilanteessa. Jos Kekkonen kieltäytyy osallistumasta vaaleihin, Koivistolla on paremmat mahdollisuudet kuin Karjalaisella. Toisin sanoen, kysymys on siitä, jatkaako nykyinen presidentti virkaansa vai ei. Saiko Urho Kekkonen tämän raportin tietoonsa KGB-yhteyksien kautta? Jos sai, millainen vaikutus pääjohtajien kampanjan avauksella oli Kekkosen ja Karjalaisen suhteisiin, joita noihin aikoihin rasittivat monet muutkin asiat? Entä miten vaikutti Neuvostoliiton johtoon ja ehkä Kekkoseenkin tietoisuus siitä, että Koivistoa pidettiin elinkeinoelämän piirissä
vahvimpana presidenttikandidaattina jo keväällä 1971. Niin tai näin, Kekkonen joka tapauksessa jatkoi. Hannu Rautkalliolla on selkeä näkemys iäkkäästä presidentistä Neuvostoliiton yhteistyömiehenä. Se työ, mitä minä olen täällä nyt tehnyt 1,5 vuotta, NKP:n keskuskomitean arkistossa, ja tämä aineiston äärellä on muuttanut aikaisempia käsityksiä niin hyvin oleellisesti. Voisin kiteyttää tämän seuraavalla tavalla. Meillä Suomessa on luotu kuva sodanjälkeisestä tilanteesta suhteestamme itäiseen naapurivaltaan sillä tavoin, että meillä on ollut uhkia idästä, kriisejä, joita me olemme torjuneet nimenomaan pitkäaikaisen presidentti Urho Kekkosen toimenpiteillä. Meillä on ollut hyvin hankala survata naapuri, jonka kanssa on ollut vaikea olla tekemisissä. Näinkin on päädytty toteamaan. Tämän vuoksi on jouduttu uhraamaan niin sanottuja kansallisia arvoja, itsemääräämisoikeutta, jonka johdosta ovat tulleet nämä suomettumispuheet, itsesensuuri ja niin poispäin. Nyt tämä kuva, mennäksemme siihen kysymykseen tällä tavoin uudelleen, muuttuu minun mielestäni koko ajan ja johdonmukaisesti toisenlaiseksi. Kyseessä näyttää olevankin tilanne, jossa uhkaaja oli auttaja, uhkaaja oli yhteistyökumppani. Kysymys oli suuren luokan yhteistoiminnasta hyvin rationaalisella tavalla. Presidentti Kekkonen sopi etukäteen neuvostoliittolaisten kumppaniensa kanssa sisä- ja ulkopoliittisista ratkaisuista ilman, että maan hallitus edes tiesi niistä ja niin poispäin. Tämä kuva siis muuttuu tällä tavoin aivan toisenlaiseksi. Kekkoskeskusteluun moraali ja moraalismi kuuluu kiinteästi yhteen, siitä ei voida päästä missään tapauksessa irti, mutta tavanomaisessa mielessä, jos vielä lähestytään asiaa tällä tavoin, tavanomaisessa mielessä ja makkiavellistisessa mielessä ja siinä mielessä, kun anglosaksinen valtiomies sanoo right or wrong, my country, oikein tai väärin, minun maani, Kekkosen toiminta ei ollut mielestäni perusteltavissa edes näillä moraalisilla tavoilla, sillä tavoin, kun se muualla on nähty. Me tulemme kysymykseen, jonka Henry Kissinger on kirjassaan esittänyt myöskin perustaan ajattelunsa Metternichin aikaan Itävallassa, että valtiomies voi olla roisto, jos vastapuolella on roistoja, joiden kanssa täytyy pelata roistojen tavoin, koska kyseessä on niin suuri asia kuin maan etu. Mutta tämän Kekkosen kauden reaalihistoria näillä tiedoilla tekee hyvin mielenkiintoiseksi erilaisesti se, että tässä asetelmassa, joka myytiin kansakunnan edun puolustamisena, uhkien torjumisena, kriisien ratkaisemisella ja niin poispäin, olikin ilmeisesti kysymys yhteissopupelistä. Pelattiin samaa palloa samalla kentällä yhteen maaliin. Rautkallion viimeaikaisissa arkistolöydöissä tärkeään sivuosaan, jonkinlaiseksi Kekkosen Sancho Panzaksi, nousee Maalaisliitto keskustapuolueen legendaarinen puoluesihteeri ja vaikuttaja Arvo Korsimo. Hän kiertää kehää Neuvostoliiton suurlähettilään Kovaljevin ympärillä, anelee ruplatukea K-linjalle, juoruaa Kekkosen naisjutut ja junailee politiikan käänteitä. Korsimo varoitteli Kovaljevia erityisesti Johannes Virolaisesta. Kun Virolaisen keskustapuolue ei halunnut hallitukseen vasemmiston vaalivoiton jälkeen keväällä 1966, Korsimo huomautti suurlähettiläälle, että Virolaiseen ei saa luottaa, koska tämä on Korsimon havaintojen mukaan orientoitunut länteen. Samalta ajalta Kovaljevin päiväkirja sisältää yllättäviä merkintöjä myös UKK:n ja Virolaisen suhteista. Virolainen on ja tulee olemaan tulevaisuudessakin poliittinen johtaja. Hän on jo osoittanut suuria kykyjä, toiminnallista aktiivisuutta ja energiaa. Hän on erittäin viisas ja työkykyinen toimihenkilö. Virolaisen toimiessa pääministerinä olin erittäin hyvässä yhteistyössä hänen kanssaan. Hän toteutti kuuliaisesti kaikki ehdotukseni heti, osoittaen suurta aktiviteettia ja nopeutta. Tämän ikään kuin työtodistuksen jälkeen Kekkonen pyysi neuvostoliittolaiselta suoraa poliittista apua. Hän halusi, että Moskova painostaa keskustapuolueen vuoden 1966 hallitukseen. Kekkonen toivoi, että vaikuttaisimme meidän puoleltamme
siis Neuvostoliiton puolelta, tietyllä tavalla virolaiseen, saataksemme hänen kantansa muuttumaan maan hallituskysymyksessä. Kekkosen mielestä olisi viisasta, jos virolaiselle kerrottaisiin Moskovan kannan määrittelystä. Presidentti kertoi toivomuksestaan, että virolainen täytyy viipymättä kutsua puolisoineen lomalle Neuvostoliittoon. Matkan ajankohta on kuitenkin jätettävä avoimeksi. Kekkonen on sitä mieltä, että tällainen toimenpide voisi yhteisesti vaikuttaa virolaiseen. Niin muuttuu maailma vakoilussakin. Neuvostovakoilun isän Dzerzhinskin jättiläismäinen, möhkäleenmäinen patsas on siirretty tänne Tretjakovin gallerian takapihaan pieneen vähäiseen puistoon. Se on siirretty pois KGB:n lopetetun likaisten temppujen organisaation etualalta kaupungin keskustasta. Yhtä tumman puhuva kuin on rakennus, on myös sen menneisyys. Tässä KGB:n talossa moskovalaisella sivukadulla kidutettiin epäiltyjä ja järjestettiin sairaita juhlia Lavrentti Berian aikana. Nykyään täällä toimii KGB:n seuraajan ulkotiedustelun PR-osasto. Likaisista tempuista on luovuttu ja kaikki on nykyään avointa lännen lehtimiehelle vakuutetaan. Rautkallion ja Oleg Gordievskin innoittamana KGB:n edustaja on valmis antamaan historiallisen haastattelun. Hän haluaa kertoa julkisesti ensimmäistä kertaa vakoilutoiminnan historiassa, ovatko tietyt nimeltä mainitut henkilöt toimineet KGB:n agentteina. Предвоенный период действительно, если так можно выразиться, шпионаж был тотальным. Мы старались интересоваться буквально всем, и военными планами, и положение профсоюзов, и положение на местах, провинциях. Это да, действительно, было такое дело. Естественно, от такого подхода мы коренным образом отказались. Что касается Финляндии в период холодной войны, то агентуры мы там не имели. Работали на безагентурной основе. Это было решение нашего руководства политического СССР. В те времена мы финских граждан в Финляндии не вербовали. В печати периодически и в нашей, и в финской появляются сообщения сейчас о том, что чуть ли не сам президент Калевы Кекконен и Ахти Карьялайнен якобы были нашими агентами. Я могу четко и однозначно сказать, нашими агентами они не являются. Скажите, пожалуйста, какова, по вашему мнению, разница между агентом и человеком, который просто активно сотрудничает с вами, находится в активном сотрудничестве, близком, тесном сотрудничестве? Ну, если речь идет об агенте, это человек, который осознает, что он сотрудничает со службой разведки, получает за это материальное вознаграждение. Человек, который материального вознаграждения не получает и работает не с нашим представителем, он, естественно, агентом не является. А скажите, пожалуйста, как вы считаете, было ли в руководстве Финляндии много лиц, которые были готовы к такому тесному сотрудничеству с представителями вашей службы? Такие лица имелись, но дело в том, что разведка к этому отношения никакого не имела. К этому имело отношение политическое руководство нашей страны. Но еще один вопрос касательно Кекконена. Насколько нам известно, президент Кекконен регулярно встречался именно с резидентами КГБ в Хельсинки. Как вот вы можете это оценить? Дело в том, что речь-то шла о доверительности отношений. Для того, чтобы сохранить в секрете наиболее деликатные проблемы, использовался этот канал. Для того, чтобы доводить до нашего политического руководства без всякой утечки информации, используется этот канал. Но не единственный канал. Используются также и другие, и в том числе и дипломатические. А как вы считаете, когда у нас появится возможность, появится ли она вообще, узнать из ваших архивов, насколько доверительными были связи между Кекконеном и вашим сотрудником? Касается материалов, относящихся к Финляндии, я думаю, что по Кекконену вряд ли там что-то много и найдется. Вот. Но о Финляндии что-то, наверное, есть. Что-то, наверное, есть. Но здесь, я опять повторяю, речь должна идти только о вопросах политических, не оперативных. Кекконен нашим агентом не был, естественно, у него агентурного дела никакого не заводилось.
Вот, ну, могли быть только информационные телеграммы, которые оттуда поступали. Поскольку КГБ и ЦРУ вообще организации, которые имеют плохую репутацию, потому что с ним постоянно, с именами связываются постоянно, прослушивание телефонных разговоров, чтение там чужих писем, подслушивание и так далее. Скажите, пожалуйста, как вы вот относитесь к тем последним публикациям, которые появились, которые рассказывают именно о деятельности КГБ и ЦРУ, в частности, вот книгам новым, которые печатаются у вас сейчас в стране, фильмам, которые рассказывают об этом? Я прежде всего должен сказать, что наших российских законов разведка не нарушает. Мы не действуем на территории Российской Федерации. Да, за рубежом мы вынуждены нарушать законы страны пребывания. Да, действительно. И ставим микрофоны там, где их неожиданно обнаруживают. И, естественно, и подсматриваем, и читаем чужую корреспонденцию. Это все есть, действительно. Но, к сожалению, разведка от таких методов работы отказаться не может. Иначе разведка ведь используется для чего? Для получения той информации, которую невозможно достать легальными методами. Скажем, если бы Гитлер заранее объявил бы свой план Барбароссы, что он собирается напасть на Советский Союз, и такие-то у него планы, разведка не потребовалась бы. Но поскольку это тщательно скрывалась, эта информация, естественно, нам приходилось отслеживать эту информацию всеми доступными средствами и методами, в том числе, которые с точки зрения здравого смысла выглядят несколько, скажем, ну, неприличными, аморальными. Это верно. Коллеги, товарищи, иностранные гости. Мы собрались в этом зале по весьма приятному и волнительному поводу. Полгода назад группу единомышленников захватила шальная, почти авантюрная идея создать уникальный журнал. Альманах писательских и журналистских расследований. Arkistotiedolla lyödään Venäjällä myös rahoiksi. Tässä perustetaan Spy eli vakoja-lehteä. Siinä julkaistaan tulevaisuudessa salaista arkistotietoa. Paikalle on raahattu jopa vanhus, joka väittää olevansa Stalinin veli. Ehtoota. Ehtoota. Onpas täällä ehtoollista. Mutta onko miljoonia? Jäi nimittäin tuo lottoväliä. On vähän offline-olo. Onhan online. Onko? Onlinein sä voit pelata vaikka tuntia ennen arvonta. Jaha, no pannaan anomus sisään. Panna. No koska nämä rahat saa tulla hakemaan? Jos voitat, niin vaikka heti. Jos ei tule miljoonia, niin täällä R:llä voi kuitenkin voittaa tän auton. Oh, no! En tiedä, oli enää koskaan. Kaikki sönkään! Reodyn. Reodyn on yskän lääke, joka tekee liman lohkeavaksi. Yskiminen helpottuu, hengitys helpottuu. Reodyn on yskän lääke, joka vaikuttaa. Ilmani vaniljakerma jäätelö. 7,90 litraa. Kaunis Veera ja kauranen keksi. 11,90. Luksusmokka kahvi. 13,90. T-Marketit. Koeajamassa Honda. Sain tämän haravan lahjaksi. Teoliikkeissä on nyt syystalkoot. Kasoittain tarjouksia ja ohjelmaa koko perheelle. Tule sinäkin. Reodyn. Yskä, joka vaikuttaa. Hellävarainen hampaiden harjaus kuuluu aamuun ja iltaan. Philips-hammassarjan elliptinen liike ei työnnä plakkia ikänien alle, ja ainutlaatuinen turvamekanismi varoittaa liian kovasta painamisesta. Oikein hoidetut hampaat ovat tärkeä osa hyvinvointiasi. Philips-hammasharja on turvallinen koko perheen hampaille ja ikenille. Nyt syksyn ekstra etu. Oikea asema kaiken näköisille on silmäasema. Tavallista parempi optikkoliike. Syystalkoot nyt viikonloppuna maamme kaikissa veholiikkeissä. Leikin aikaa nuoruus on, kodin turvaan kainalo, vie hetket yhteiset meihin.
elämä kassasi toteutin. Vuokraa koti ja elämiseen jää enemmän. VVO. Superveksin supertarjoukset. Wigrenin kotimainen meetwursti 12,90 paketti. Wigrenin italian kinkku myös 12,90 paketti. Sekä Paulikin juhlamokka 4 pakettia 50. Mankkaalla superveksi. Tavallinen kansa Moskovan lähiöissä ihmettelee nykyistä menoa ja epäilee kuin vanhasta muistista uusia vallanpitäjiä. Monelle hirmuvalta ja KGB ovat edelleen pelottavaa henkilökohtaista muistoa. KGB:n seuraajien sisäisen ja ulkoisen tiedustelun uskotaan käyttävän samoja menetelmiä. Poliittinen apatia on yleistä. Rohkeimmat uskaltavat kuitenkin jo paljastaa kipeitä tuntojaan. Heitä varten on perustettu omat arkistot. Niistä suurin toimii elektroniikkamyymälän takahuoneessa ja lähiseudun kellareissa. Kansanarkisto kokoaa kirjeitä, valokuvia, päiväkirjoja ja muuta henkilökohtaista aineistoa, jota ennen pidettiin piilossa. Aatelissukujen kuva-albumit avautuvat, entinen KGB-mies lähettää päiväkirjansa, varastoon kertyy henkilökohtaista pikkuesineistöä. Kaiken tämän arkistoinnin rahoittaa yksi henkilö, amerikkalainen miljonääri George Soros. Maailman vaatimattomimman historiallisen arkiston johtaja tietää, että entinen suurvalta oli täydellisen valvonnan yhteiskunta. Но я могу сказать, что, в общем-то, удивительного ничего нет, опять-таки, с точки зрения истории, Потому что я, ну, историк вообще, наверное, размышляет кинологиями всевозможными, ищет какие-то параллели. Я могу сказать, что похоже было, было Византии в свое время, когда действительно детализировалась и контролировалась жизнь рядового человека до самого последнего от рождения до смерти, извините меня, включая его все возможные семейные дела. То же самое было и в Древнем Китае, в Императорском Китае тоже были такие моменты. Но я вот могу еще затронуть один сюжет, хочу, видимо, затронуть, надо, пересмотреть в какой-то степени. Значит, я являюсь экспертом комиссии, которая занимается передачей, значит, президентской комиссии при Верховном Совете. Эта комиссия возглавляет генерал Волкогонов, наверное, известный, я думаю. Вот, эта передача, мы занимаемся передачей архивов КГБ, значит, государственного архива, высшего КГБ, государственного архива. И мне пришлось побывать в этих архивах, архивах КГБ. Я думаю, что мало людей, которые тогда, когда это только открылось впервые, тогда в этих архивах побывал. Да и сейчас, думаю, что не очень многие еще все-таки видели реально, вот, что они себя представляют. Но дело не в этом, а дело в том, что меня страшно поразило там масса вещей, которых просто догадывались, знали. Но когда их увидишь своими глазами, это производит совершенно потрясающее представление. Но я имею в виду вот о чем. Значит, там хранятся, предположим, записи по существу повседневной жизни людей. Ну, короче говоря, вот наблюдение идет. Так, выяснилось, мы знали об этом, конечно. Одно дело знать, другое дело видеть. Я просто там увидел дело на своих знакомых одних. Вот, я не буду сейчас говорить фамилии, потому что я однажды сказал от фамилии фотоаппарате, потом это был очень неприятный разговор, скандал у меня был с этой семьей. Вот, я не хочу говорить фамилию, но она известна из диссидентских кругов и так далее. Вот, так вот, там идет запись ежесекундного, того, что происходит в квартире. Значит, записывают, что они говорят, что они едят, кто к нам приходит, как они, извините, ругаются, как они ходят в туалет. Ну, мы все подробности, включая и самые интимные. По этим документам совершенно отчетливо видно, что сосед доносил на соседа, жена доносила на мужа, дети доносили на родителей или на своих братьев и сестер. Это совершенно 100%.
Больше того, к сожалению, можно говорить о том, что это еще и много поколений людей. Это просто что 3-4 поколения, когда люди стучали, или, не знаю, были выносителями, постоянно стучали друг на друга, на соседей и так далее. И когда вот это все открывается, я представляю, что было в нашей стране. В ГДР это было там 30-40 лет. И то это какое произвело впечатление. Как раз это были, когда они только начали это. А у нас это было 70-80 лет, это несколько поколений людей. Täyteläisin historiallinen kuva syntyy silloin, kun Moskovan arkistotietoja voi yhdistellä ja vertailla läntisiin ja suomalaisiin aineistoihin. Dosentti Rautkalliolla on ollut pääsy muun muassa amerikkalaisiin aineistoihin ja lisäksi hänellä on käytössään avaamattomia suomalaisia arkistoja. Ulkoministeri Väinö Leskisen papereiden avulla pystyy rakentamaan käsityksen muun muassa siitä, miten ja miksi suomittumisen ajan mittavin monumentti Loviisan ydinvoimala päätettiin tilata Neuvostoliitosta. Suomen ensimmäistä ydinvoimalaa ryhdyttiin puuhaamaan 50-luvun puolivälissä akatemian aloitteesta. Elettiin maailmanlaajuisen atomikuumeen aikaa, ydinenergiaa nähtiin lopullisena ratkaisuna sähköongelmiin. Ensin asialla olivat amerikkalaiset. Tiedustelulähteiden mukaan he pitivät poliittisesti tärkeänä, että Suomi ei valuisi tässä asiassa Neuvostoliiton vaikutuspiiriin. Westinghouse-yhtiö tarjosi reaktoria, mutta hanke ei vielä edennyt. Vuosikymmen myöhemmin järjestettiin tarjouskilpailu, jonka loppusuoralle pääsivät amerikkalainen, englantilainen ja kanadalainen yhtiö. Vertailun vuoksi pyydettiin tarjous myös ruotsalaiselta ASEAlta ja poliitikkojen vaatimuksesta, neuvostoliittolaiselta VO Technoprom Exportilta. Urho Kekkonen näytti asiakirjojen perusteella päätyneen neuvostovoimalan tilaamiseen jo 60-luvun puolivälissä. Näin siitäkin huolimatta, että venäläisten tarjous oli taloudellisesti epäedullisin, neuvostovoimalan tuottama sähkö lähes kolmanneksen kalliimpaa kuin läntisten voimaloiden sähkö ja voimalan turvallisuusjärjestelyt selvästi puutteelliset. Suomalaiset asiantuntijat vastustivat rajusti neuvostovoimalan hankkimista. Suomen Pankin pääjohtaja Klaus Varis perusteli taloudellis-poliittisin näkökohdin. Atomivoimalan tilaus idästä merkitsisi vaarallisen täydellistä nojaamista itäänpäin koko voimahuollossa. Akateemikko Erkki Laurila, alan ykkösasiantuntija, piti venäläisten tarjousta mahdottomana hyväksyä ja paheksui poliitikkojen atomipeliä. Imatran voiman toimitusjohtaja vuorineuvos Heikki Lehtonen vastusti neuvostovoimalaa loppuun asti. Neuvostoliitto painosti häikäilemättömästi. Suurlähettiläs Kovalev kävi presidentin luona. UKK:n luottamuksellisen muistion mukaan Kovalev puhui näin. Neuvostoliiton hallitus on sitä mieltä, että ei ole toivottavaa, että atomivoimalaitoksen rakentaminen Suomessa suoritettaisiin Yhdysvaltojen, Länsi-Saksan tai jonkin muun läntisen maan yhtiöiden toimesta. Ottaen huomioon, että neuvostoliittolaisten järjestöjen ehdotus atomivoimalaitoksen rakentamisesta ei eroa oleellisesti länsimaiden taholta esitetyistä tarjouksista ja on täysin kilpailukykyinen. Ei ole toivottavaa, että atomipolttoainetta Suomeen tuodaan länsimaista. Painostus tiivistyi, kun Kekkonen vieraili Moskovassa kesällä 1968. Aleksei Kosygin otti atomivoimalla asian puheeksi. UKK kertoi, että suomalaiset asiantuntijat pitävät venäläisten tarjousta kalliina ja teknisesti puutteellisena. Se ei vastaa suomalaisten viranomaisten asettamia turvavaatimuksia, Kekkonen lisäsi ja ehdotti. Tämän mukaisesti minulle on ilmoitettu viranomaisten taholta, että järkevimpänä ratkaisuna pidetään sitä, että reaktorin toimittaisi halvin tarjoaja ja polttoaineen sekä mahdollisesti kysymykseen tulevan raskaan veden taas Neuvostoliittoon. Kekkosen muistio jatkuu. Tähän vastasi pääministeri Kosygin viipymättä, että tämä ehdotus ei ole reaalisella pohjalla sen vuoksi, että Neuvostoliitto ei myy millekään maalle atomivoimalaitoksen polttoainetta. Ainoastaan siinä tapauksessa, että itse rakennamme atomivoimalan, toimitamme siihen polttoaineen. Tämän jälkeen Kekkonen yllättäen ehdottaa hyvin erikoista ja tavallaan äärisuomettunutta menettelyä. Neuvostoliittolaiset voisivat lähettää viipymättä Suomeen korkeatasoisen asiantuntijaryhmän, jolle Imatran voima olisi valmis luovuttamaan koko atomivoimalakilpailussa syntyneiden tarjousten edellyttämät tiedot,
niin että neuvostoliittolaiset asiantuntijat voisivat suorittaa tarkistuslaskelmat siitä, mihin seikkoihin englantilaisten tarjouksen huomattavasti parempi edullisuus perustuu. Pian Neuvostoliitossa saapuikin synkkäilmeinen valtuuskunta peräämään tietoja kilpailijoiden tarjouksesta. Herra McLaughlinin johtama valtuuskunta kiristi ja uhkaili, syytti puolueellisesta käsittelystä ja pelotteli ylemmillä tahoilla. Pääjohtajat Reino Rossi ja Heikki Lehtonen pysyivät lujina. Kilpailijoiden tietoja ei annettu, ainakaan siinä vaiheessa. Hallitukselle tilanne oli sietämätön. Pääministeri Mauno Koivisto pani asian jäihin, koska Neuvostoliiton tarjous ei kelvannut eikä muitakaan uskallettu valita. Mutta painostus ja omituiset puheet jatkuivat. Ministeri Leskisen johtama valtuuskunta vieraili neuvostoliittolaisessa atomivoimalassa ja sai kuulla isäntien johtomieheltä seuraavaa. Neuvostoliiton hallitus pitää Suomen atomivoimalaitoshankintaa erittäin tärkeänä, sillä Neuvostoliitto katsoo, ettei Suomen kytkeytyminen läntisen vaikutuksen alaiseksi atomienergian rauhanomaisen käytön alallakaan ole tarpeen. Neuvostovaltuuskunnan puheenjohtaja S. Skatskovin kannanoton vaikutusta ei vähentänyt se, että hän asiakirjojen mukaan oli ollut erittäin väsynyt, ilmaisu, joka tavallisesti kuvaa raskasta humalatilaa. Neuvostoliittolaiset vaativat informaatiota myös lännestä tarjotuista turvajärjestelmistä. Tiedossa ei ole, luovutettiinko näitä tietoja itään. Oli lisäksi erittäin lähellä, että Suomeen olisi hankittu turvajärjestelmätkin idästä. Olisimme saaneet voimalan, joka olisi muistuttanut erehdyttävästi esimerkiksi Tšernobylin voimalaa. Suomalaisesta käytännöstä turvallisuuden osalta on sanottu, että siinä noudatetaan ulkomaisia normeja. Huomautan, että nämä eivät eroa Neuvostoliiton filosofiasta. Näin sanoi atomivaikuttaja Petros Jants Leskisen valtuuskunnalle Moskovassa heinäkuussa 1969 ja jatkoi. Neuvostoliittolainen turvallisuusfilosofia nimenomaan ei eroa länsimaisesta. Eräissä kohdin Neuvostoliitossa ollaan jopa jyrkempiä kuin länsimaissa. Samassa yhteydessä ylistettiin Itä-Saksaan nouseita voimaloita ja moitiskeltiin läntisiä turvavaatimuksia siitä, että ne pelkästään nostavat kustannuksia. Tällaisen ankaran painostuksen jälkeen reaktorit tilattiin ulkopoliittisista syistä Neuvostoliitosta, mutta niiden ympärille rakennettiin läntiset turvajärjestelyt. Loviisan ydinvoimala avattiin juhlallisiin menoin maaliskuussa 1977. Laitoksen vihkivät presidentti Kekkonen ja pääministeri Kosygin. Kauppa takasi vastatilauksia itänaapurista, niistä ei järjestetty tarjouskilpailuja. Vanhoilliset venäläiset ja Suomen entiset neuvostovaikuttajat haluavat estää arkistoaineiston julkaisemisen. Vladimir Fjodorov toimii ja kirjoittaa ahkerasti Rautkalliota ja muita tutkijoita vastaan. Kuten vanhoina suomettumisen aikoina, hänen asenteensa suomalaisiin on isällinen, neuvova ja vähän ylhäältä katsova. Hän johti aikoinaan NKP:n Suomi-osastoa. KGB-upseeri Viktor Vladimirov puolestaan yrittää osoittaa muistelmissaan, että itse asiassa kaikki arkistotieto on tarkoitushakuista ja siten epäluotettavaa. Vladimirov ei siis usko, että suomalaiset kykenevät suhtautumaan lähteisiinsä kriittisesti. Kolmantena joukossa on Venäjän nykyinen suurlähettiläs Juri Deryabin, noottitekstin isä, joka on Rautkallion mukaan lähettänyt esimiehilleen Moskovaan jo 4 sähkettä, 4 vetoomusta, joissa vaaditaan arkistojen sulkemista aivan liian uteliaiden suomalaisten katseilta.